Harmaavesisäiliö ja WC-säiliö tulee tyhjentää säännöllisesti hajuhaittojen ehkäisemiseksi. Avaa WC-säiliön luukku painamalla molempia lukitusnappeja samanaikaisesti. Vapauta WC-säiliö painamalla säiliön kahva ylös ja vedä säiliö ulos. Kun tyhjennät säiliön, paina ensin säiliön ilmausnappia. Käännä sitten tyhjennysputki sopivaan asentoon ja poista tyhjennysputken korkki. Pidä ilmausnappi painettuna ja tyhjennä säiliö. Tyhjennä säiliö vain tarkoitukseen soveltuvassa paikassa, ei koskaan suoraan luontoon. Lisää säiliöön hajunestojkemikaali käyttäen tyhjennysputken korkkia mittana. Tarkasta oikea kemikaalin tarve käyttöohjeesta. Säilytä kemikaalit lasten ulottumattomissa. Kierrä tyhjennysputken korkki kiinni ja työnnä säiliö takaisin paikoilleen. Sulje WC-säiliön luukku. Myöskään harmaavesisäiliöitä ei saa tyhjentää luontoon. Leirintäalueilla ja hyvin varustetuilla huoltoasemilla on säiliöiden tyhjennyspisteet. Kiinnitä mukana oleva tyhjennysletku harmaavesisäiliön poistoputkeen. Avaa poistohana erillisellä avaimella harmaavesisäiliön tyhjentämiseksi. Sulje poistohana, kun säiliö on tyhjentynyt.